minunkin puolesta kaikille ilo ja kunnia olla täällä tänään. Mä oon siis Salla-Maria Laaksonen, viestinnän tutkija. Tuon tuolta viestinnän tutkimuskeskus CRC:ltä ja Kuluttajatutkimuskeskusta myös edustan tässä, Helsingin yliopistolta siis. Ja mä ajattelin ottaa tähän nyt vähän viestinnän edustaja, kun olen, niin tällaisen hieman viestinnällisen perspektiivin ja kertoa siitä, minkä takia mun mielestä on tärkeää kertoa siitä tutkimuksesta jo ennen niiden lopullisten tulosten valmistumista ja nimenomaan avata sitä prosessia ja koko sitä tekemistä enemmän sen koko niin kuin projektin ja prosessin aikana. Mä oon itse oikeastaan kaikessa, mitä teen, siis viimeistelen väikkäriä tällä hetkellä verkkojulkisuudesta ja organisaatiomaineesta, mutta sen lisäksi on työskennellyt useimmissa tutkimusprojekteissa ja käytännössä melkein aina työskennellyt jotenkin verkkoaineistojen kanssa. Eli mulle se niin kuin verkko ja verkkojulkisuus on se keskeinen konteksti. Ja ajattelin tässä esityksessä avata erityisesti kahta projektia, missä mä oon ollut nyt viimeisen vuoden kahden aikana mukana. Niin tällainen Digivaalit ja sitten Suomi 24 Citizen Mindscapes-hanke. Ja Digivaalit tosiaan ensimmäisenä esille. Tämä on yhteistyöprojekti, jossa on mukana meidän viestinnän tutkimuskeskus CRC lisäksi Helsinki Institute for Information Technology. Eli tänään jo mainittu myös Antti Poikolan työpaikka. Ja ollaan monitieteisellä otteella lähdetty selvittämään, että mitä verkossa tapahtui meidän viime eduskuntavaalien alla. Ja tämä nyt on sitten kutakuinkin tätä niin sanottua muodikasta big data-tutkimusta tällä hetkellä. Eli meillä on semmoinen 1,5 miljoonaa viestiä kerättynä eri verkkoalustoilta. Siinä suurin piirtein kuukausi pari ennen vaaleja vähän toimijasta riippuen. Ja me ollaan tässä projektissa ehkä just konkreettisesti todettu se, että tämä on aika sellainen aihe, joka kiinnostaa ihmisiä tuolla ulkona aika paljon. Kiinnostaa toimittajia, kiinnostaa kansalaisia, kiinnostaa poliitikkoja, kaikkia julkisuuden parissa toimivia. Ja sen takia lähdetty vahvasti sillä asenteella, että ei haluta istua tämän meidän aineiston päällä ja odottaa, että me saadaan ne julkaisut valmiiksi, sitten vasta kertoa, että mitä ollaankaan tehty. Ja myöskin tietysti sen takia, että vaaleja tavallaan tulee ja menee, että ne aika äkkiä tuntuu aika vanhalta tapahtuvalta. Nyt nämä vuosi sitten olleet eduskuntavaalit. Mutta siellä tietysti tutkijana edelleen sitä dataa pengotaan, että siinä kyllä riittää hommaa. Tässä kuvassa näkyy verkostoanalyysi, missä me ollaan rullattu 200 000 twiittiä hashtagilla vaalit 2015. Kuitenkin kuukausi ennen sitä äänestyspäivää, missä sitten vähän näkyy tällaisia erilaisia porukoita. Siellä on kokoomuksen jengi ja vihreiden jengi muun muassa, erottuu aika selkeästi toisistaan, mutta näistä voitte lukea lisää meidän blogista. Me tosiaan aloitettiin aika avoimella meiningillä, missä myös yliopisto viestintäosastoinen auttoi aika paljon. Ihan alussa järjestettiin vaaleihin liittyen muun muassa tällainen lehdistötilaisuus, jossa kerrottiin, että mitä me ollaan ylipäänsä tekemässä tässä hankkeessa. Ja tämä oli nyt meille tosi tärkeä startti, että saatiin tätä kautta näkyvyyttä. Sen lisäksi, että itse rumutettiin aiheesta, niin saatiin tätä kautta muun muassa yhteys tänne Kansalliskirjastoon ja tänne kontaktiin, että hetkinen, että itse asiassa täällä kerätään tosi samanlaista dataa. Ja ihan hyvin tehtiin sit yhteistyötä siinä kevään aikana sen puitteissa, että koitettiin löytää niitä niin kuin yhteisiä hyötyjä, mitä näistä aineistosta saataisiin irti. Ja sosiaalinen media sit ennen kaikkea tietysti näkyy sellaisena kanavana, jossa kuka tahansa tutkija tai tutkimusprojekti voi helposti itse lähteä pitämään sitä omaa mediaa yllä. Et siihen ei tarvitse sinänsä niin kuin toimittajia tai tiedottajia avuksi. Ja meillä on ollut tällainen rajapintablogi muutama vuoden pystyssä, missä on useampi verkkotutkija, meitä taitaa kymmenkunta olla nyt tällä hetkellä, suomalaisia verkkotutkijoita. No meillä on itse asiassa aika paljon on niin valtsikataustalla yhteiskuntatieteilijöitä, mutta sitten on myös tietojenkäsittelytieteilijöitä ja organisaatiotutkijoita. Ja täällä ylipäänsä blokattu meidän eri perspektiiveistä ja aiheista. Ja me ollaan tätä nyt sitten käytetty Digivaaliprojektissa sellaisena alustana, missä kerrotaan sitä meidän tekemisestä. Ja tässä nyt esimerkkinä näkyy itse asiassa päivä vaalien jälkeen, eli silloin heti seuraavana maanantaina julkaistu tällainen alustava analyysi, jossa me nyt rullattiin sitten sitä dataa, mitä meillä siihen mennessä oli kerättynä ja käsiteltynä. Ja katsottiin ihan tällaisia perusjakaumia, että ketkä on verkossa olleet äänessä, minkä puolueen ehdokkaat siellä on eniten lähetelleet twiittejä tai Facebookissa aktiivisia ja mitä nyt muita havaintoja pystyttiin siinä tekemään sillä aika nopealla tahdilla siitä aikataulusta. Eli käytännössä yksi viikonloppu siinä istuttiin pitämässä vaalivalvojaisia ja muotoilemassa näitä ekoja tuloksia. Ja tämä oli ehkä niin kuin viestinnällisestä ja mediaperspektiivistä ihan onnistunut teko, eli lähetettiin tämä blogipostaus ja sen lisäksi ihan tiedote yliopistojen kautta ja saatiin varmaan parikymmentä mediaosumaa siinä saman tien. Eli selkeästi ollaan kiinni siinä aiheessa, joka on just nyt oleellista, vaalit on just olleet, toimittajia kiinnostaa, ihmisiä kiinnostaa. Eli ihan oikea hetki tarttua siihen pöhinään sen sijaan, että jos näitä nyt yrittää rummutella, niin ei se nyt vaan samalla tavalla enää ketään kiinnostaa. Että ehkä niin kuin tämänhetkiset hallituksen tekemiset sit osuu enemmän klaariin tällä hetkellä. No, mulla ei ihan yhtä hienoja kuvia ole kun Samulilla näyttää, mutta tässä kuitenkin tämmöinen ihan raaka versio tuolla taustalla siitä, miltä se meidän aineisto näyttää. Eli ei ehkä ihan sellaista tyypillistä dataa yhteiskuntatieteilijälle, joka on ehkä tottuneet enemmän käsittelemään ihan tekstejä. Et tässä on vähän enemmän säätämistä, että tuolta löytää sen tutkimusluoksen. Mutta siitä huolimatta ja ehkä myös just sen takia me ollaan alusta asti lähdetty myös aika avoimella linjalla tämän aineiston suhteen. Me ei olla nyt vielä luovutettu sitä kokonaan jonnekin käyttöön tai kokonaan niin kuin saataville erilaisiin aineistopankkeihin. Näitähän on useampiakin vaihtoehtoja. Mutta ollaan sen sijaan alusta asti rummutettu sitä, että ollaan valmiita antamaan tätä aineistoa kenen tahansa sellaisen käyttöön, joka haluaisi sitä jotenkin hyödyntää. Ja ihan hyvin näitä hyödyntäjiäkin on löytynyt. Meillä on ensinnäkin ollut 5 gradun tekijää mukana tässä hankkeessa. Osa oli ihan palkattuina, muutama sitten vaan niin, että me luovutettiin heille sitä dataa tai siellä päätä niin kuin sellainen rajaus sitä aineistoa, mitä he tarvitsi siihen omaan graduunsa. Ja täytyy sanoa, että nämä gradutekijät on ollut meille ainakin sellainen ihan mahtava voimavara ja lisä tässä hankkeessa. Et ihan eri tavalla tulee niin kuin dynamiikkaa ja tekemisen meininkiä, kun saadaan vähän lisää porukkaa ja sit omasta aiheestaan innostunutta jengiä sitä tekemään. Ja voi olla, että tässäkin on niin tieteen välillä vähän eroja, mutta ainakin tuntuu, että yhteiskuntatieteissä helposti käy niin, että se gradu on jotain, mitä ihmiset puurtaa kotona jossain omissa kopperoissaan ja sitä ei oikein pidetä oikeana tutkimuksena ja ne niin kuin ei mitenkään kohtaa sitä tutkimusprosessia ja projekteja missään vaiheessa. Ja mä ainakin niin tulen jatkossa rummuttamaan kyllä sen puolesta, että se niin aita pitää ehdottomasti kaataa, koska se on ihan niin kuin oikeasti huikeita aineistoja kerätään gradujen avulla tuolla tiedekunnissa ja ihan niin kuin mahtava just se drive ja into ja niin kuin myös se laatu, mitä nämä ihmiset saa aikaiseksi. Ja tarkoitus siis näiden gradujen pohjalta työstää myös tutkimusartikkelit nyt, kun ne on kutakuinkin kaikki saatu valmiiksi. Eli sit sitä kautta myös integroitu heitä vähän mukaan ja koetettu houkutella myös tutkijoiksi. Katsotaan miten onnistuu. Sitten me ollaan myös tätä aineistoa avattu muun muassa niiden tekniikan päivillä. Marraskuussa Porthaniassa pidettiin tällaista yleisödeskiä tai datadeskiä, jossa vielä olisi sitä, että me ollaan siellä, meillä on se aineisto siinä saatavilla kokonaan ja siellä kävijät sai ehdottaa meille tällaisia kysymyksiä, että mitä ne haluaisi tietää, mitä täältä aineistosta löytyy ja mitä sieltä voisi sitten tonkia. Siinä on sellainen hieno kysymyslaatikko, johon sai yleisö ehdottaa tutkimuskysymyksiä. Ja siellä muun muassa kehiteltiin pikaisesti keinoja, että miten me löydetään tällaiset törky- ja skandaalikeissit sieltä meidän miljoonan viestin aineistosta laskennallisesti mahdollisimman nopeasti. Siitä meidän blogista löytyy rajapinnasta pieni postaus siitä, että miten se tehtiin. Ei ehkä vielä ihan täydellisen niin kuin tieteellisen validisti, mutta katsotaan, jos päästään sitä kehittämään myös jatkossa. Sitten me myös luovutettiin osa tätä aineistoa taiteen käyttöön, eli Eduskunta 3. Näytelmä oli Ryhmäteatterissa, pyöri viime syksyn, ei taida enää pyöriä, mutta erittäin hyvä pläjäys. Ja heille siis tausta-aineistoksi luovutettiin kaikki talouskeskustelua koskevat viitit ja Facebook-viestit, mitä saatiin rajattua tästä meidän aineistosta. Ja toivotaan, että tätä saadaan myös jatkossa tällaista yhteistyötä tehtyä enemmän. Ja Kansalliskirjaston ne tosiaan mainitsinkin, eli käytännössä mietittiin yhdessä heidän kanssa, miten tätä aineistoa kerätään ja minne se sijoitetaan sitten lopuksi. Ja toivottavasti se tulee myös löytymään täältä sit Kansalliskirjaston koneelta projektin päätyttyä, että sitä voi kuka tahansa mennä tekstimassasta. No, toinen projekti, missä on ollut mukana viimeisen vuoden aikana, on tällainen kuin Citizen Mindscapes-hanke. Tämä on siis tutkimusprojekti oikeastaan, mutta ehkä enemmänkin vähän tällainen tutkijakollektiivi, hiukan samaan tapaan, mikä tämä tutkimusparvi oli, jonka Antti mainitsi tuossa alussa. Kutakuinkin vuosi sitten siis yhdessä Kuluttajatutkimuskeskuksen, FinClarinin ja CSCn toimin avattiin, ja Allere tietysti, yhteistyössä avattiin Suomi 24 koko se viestiaineisto avoimeen tutkimuskäyttöön. Eli jos ette vielä tienneet tai ette ole käyneet ihmettelemässä, niin kannattaa käydä tutustumassa tuolla CSCn Corp-palvelussa, jossa voi siis ladata sellaista, tai sieltä voi myös tutkijana ladata sen koko 10 gigan matskun, 67 miljoonaa viestiä suurin piirtein viimeisen 14-15 vuoden ajalta. Mutta siellä voi myös tehdä tuollaisia yksinkertaisia sanahakuja ja sen katoja katsoa vaikka tällaisia käyriä siitä, että miten jotain sanaa on käytetty siellä keskusteluissa eri vuosien aikana. Ja tässä tosiaan lienee aika ilmiselvää, että 67 miljoonaa viestiä on semmoinen kasa, että sitä ei niin kukaan tutkija tai joku tutkimusprojekti oikein ehdi niin kokonaan tonkimaan ja penkomaan läpi, vaan että on sellainen aineisto, missä riittää kyllä niin kuin matskua ja kerrottavaa myös myöhemmille sukupolville tai muillekin tutkijoille. Ja sen takia tässä kanssa lähdettiin tosiaan kokoamaan tällaista vähän tosiaan tutkimusparven innoittamana tällaista avointa tutkijakollektiivia, johon kuka tahansa tästä aineistosta kiinnostunut saa liittyä. Meillä on tällä hetkellä blogi pystyssä, löytyyhän jos hakee Citizen Mindscapes nimellä, jossa kerrotaan niistä alustavista tuloksista, mitä täältä aineistosta on löydetty, julkaistaan tietoa niistä kaikista julkaisuista, mitä on tehty, ja myöskin siellä sitten kutsutaan tutkijoita mukaan tällaisiin säännöllisiin tapaamisiin, joita on nyt järjestetty muutamia tähän mennessä, ja koitetaan niitä nyt niin teemottaa, ja vielä tässä kevään aikana pitäisi sellaisia olla tulossa. Sitten meillä on lisäksi ollut tällainen avoin Citizen Mindscapes-ryhmä, suljettu, mutta siinä mielessä avoin, että sinne saa kuka tahansa kyllä liittyä. Eli Facebookin perustettu avoin keskusteluryhmä, jossa puidaan näitä tutkimusprojektin asioita. Siellä on 177 jäsentä tällä hetkellä, ei nyt ihan valtavasti, mutta kuitenkin mahtavaa se, että he kaikki ei laisinkaan ole tutkijoita, vaan siellä on myös ihan kiinnostuneita kansalaisia tullut mukaan keskustelemaan tästä aineistosta. Ja Facebook-ryhmä ehkä sikäli myös hyvä korostaa, että se on kyllä tällä hetkellä aika sellainen keskeinen kanava, minkä kautta myös tällaista niin kuin avointa kansalaisviestintää pystyy tiedehankkeesta tekemään. Et ehkä niin kuin ihan kaikkia ikäpolvia sieltä ei tällä hetkellä kauhean hyvin tavoita, mutta tällaiset ryhmät toimii siellä niin kuin varsinkin aikuisväestön keskuudessa aika hyvin. Ja täältä on kyllä tullut siis ihan selkeästi noussut esimerkiksi ideoita siitä, että mitä täältä aineistosta voisi etsiä ja mitä sieltä voisi tarkemmin tutkia ja löytää. Sitten sen lisäksi tämä Suomi 24-aineisto on ollut mukana useammassa hackathonissa. En tiedä, tietääkö täällä kaikki, mikä on hackathon. Ehkä lyhyesti sellainen tapahtuma, jossa yleensä noin viikonlopun ajaksi kokoonnutaan jonnekin koodaamaan. Yleensä niissä tehdään jotain appseja tai jotain muita pieniä sovelluksia tai vastaavaa. Ja ehkä syödään pizzaa ja niin kun nautitaan yhteisesti porukasta sellaisella kunnon rutistamisen meiningillä. Koitetaan saada joku tuotos aikaiseksi yhden viikonlopun aikana. No, vähän samalla idealla me järjestettiin viime toukokuussa tämmöinen Data Science Hackathon yhdessä Futuricen kanssa, eli tämmöisen IT-firman. Ideana, että sinne kokoonnutaan viikonlopuksi penkomaan kaikkien kynnelle kykevien ja kiinnostuneiden voimia tätä aineistoa. Eli meillä oli siellä paljon koodareita, opiskelijoita, tutkijoita ja sitten pienissä ryhmissä sieltä kaivettiin tutkimustuloksia esille. Ja täällä muun muassa näkyy twiitissä koostetta, miten eräs ryhmä tutki sitä, että mitkä niin kuin sanat esiintyy todennäköisimmin talouslaman aikaan siellä keskustelussa. Ja onnistui löytämään tällaisia ihan selkeitä tiettyjä termejä, jotka tavallaan voisi ajatella, että ennustaa kansalaiskeskustelussa sitä, että ajat tulee huononemaan. Ja sitten siellä selvitettiin myös muuta tärkeää, niin kuin esimerkiksi se, että puhutaanko siellä enemmän kissoista vai koirista ja muuta tällaista vähän ehkä kevyempää tutkimuskysymystä. Mutta sanoisin, että esimerkiksi tämä tässä tehty työ on ihan sellainen, mistä hyvin voisi saada myös ihan oikean tutkimusartikkelin aikaiseksi. Ei ole vielä saatu houkuteltua näitä sitä tehneitä opiskelijoita siihen mukaan. Ja julkisuutta on saatu myös ihan täällä Suomi 24:ssä. Tämä on mahtava keskusteluketju, jossa siellä oli joku sinua tutkitaan ad hoc nimimerkillä löytänyt tämän uutisen siitä, että aineisto on avattu ja että meitä täällä nyt sitten tutkitaan ja tästä on tulossa siinä vaiheessa, kun hanke sai Suomen Akatemialta rahoitusta. Ja täällä oli aika hieno lukea myös näitä vastauksia, joita ei nyt tässä näy, mutta ihmisten näkemyksiä ja kokemuksia siitä, että miten he itse asiassa kokee tällaisen tutkimuskohteena olemisen. Ja ehkä hyvä vielä just painottaa sitä, että tässä on tavallaan tutkimus eettisesti tietysti aika tavallaan hankala ja vähän ratkaisematonkin kysymys, että Allere on vaan luovuttanut tämän aineiston ja se on niin kuin yhteisesti avattu ja niin kuin anonymisoitu toki sieltä kaikki sellainen tieto, millä voisi niitä yksittäisiä käyttäjiä sieltä tunnistaa. Ja tietääkö koko Suomi 24 nyt olevansa tutkimuksen kohteena tai ovatko he varmasti ainakaan 10 vuotta sitten kirjoittaessaan tienneet, niin nämä on ehkä tällaisia kysymyksiä, mitä verkkoaineistojen kanssa joutuu yllättävän paljon miettimään. Mut näiden kokemusten perusteella mä nostaisin esille 3 syytä, minkä takia tutkijan kannattaa kertoa omasta tutkimuksestaan myös silloin, kun se ei ole vielä valmista ja julkaistua. Ensimmäinen pointsi, tämä mikä Johen alussa nostettiin esille, eli yhteiskunnallinen vaikuttavuus. Niin kuin Antti sanoikin, niin se ei valitettavasti toimi ihan niin, että kansalaiset, saatiin edes poliitikot tai muut päättäjät, kävis lukemassa niitä meidän julkaistuja artikkeleita. Vaan kyllä ne haluaa ennemmin lukea jonkun vähän muotoilumman ja vähän popularisoidumman version siitä tekstistä ja niistä tuloksista. Ja ehkä kuulla jotain ajatuksia siitä, miten nämä oikeasti vaikuttaa johonkin ja miten niitä voisi oikeasti johonkin soveltaa. Eli mun mielestä ollaan oikeastaan ainoa tapa, millä me voidaan oikeasti olla yhteiskunnallisesti vaikuttavia meidän tutkimuksen kanssa, on se, että me kerrotaan siitä yleistajuisesta myös silloin, kun ne tulokset on ehkä vielä vaiheessa tai vähän kesken. Toinen pointti tutkijan kannalta, vähän raadollisestikin tällainen oma tutkijabrändi tai se oman asiantuntijuuden rakentaminen aika keskeisesti kyllä tapahtuu sen kautta, että itse avaa sanaisen arkkunsa ja kertoo siitä omasta tekemisestään ulospäin. Ja tätä just on tosi helppo tehdä nykyään eri sosiaalisen median välineiden avulla. Ja kolmantena ehkä jopa tärkeimpänä pointtina tällainen niin kuin tieteellisen maailmankuvan puolustaminen tai ehkä jopa tällainen tieteen maineen parantaminen. Et mun mielestä ehkä enemmän kuin koskaan tällä hetkellä yhteiskunnassa tarvitaan sitä, että me pystyttäisiin mahdollisimman avoimesti kertomaan yhteiskunnalle siitä, miten sitä tiedettä tehdään, mitkä ne on ne epävarmuudet, mitä siihen liittyy, minkä takia se kestää niin kauan, että näitä aineistoja pengotaan, miksei sieltä saa niitä tuloksia heti, mihin keskusteluun tämä kytkeytyy, minkälaista työtä me tutkijat oikeasti tehdään siellä kammioissa. Ja se on mun mielestä keino nostattaa ylipäänsä tai nostaa tieteen arvostusta ja niin kuin saada sitä paremmin framille tällä hetkellä yhteiskunnallisessa keskustelussa. Ja ehkä myös tämmöinen +1 pointti, että on se myös valtavan kivaa ja antoisaa kertoa ihmisille siitä, mitä itse tekee ja avoimesti keskustella ihmisten kanssa myös sen akatemian ulkopuolella. Et jotenkin, jos miettii sitä tieteellistä normaalia prosessia ja sitä, että aika paljon saa niitä review-lausuntoja arvioijilta ja muuta niin kuin kriittistä palautetta sitä omaa työtä kohtaan, niin jotenkin sille tavallaan vastapainona se on mun mielestä ollut tosi arvokasta, että tuolla on oikeasti tosi paljon ihmisiä, jotka on innostuneita siitä kaikesta, mitä me tehdään. Ja ne haluaa kuulla siitä niin kuin matkan varrella, ne haluaa tietää, että mitä me tehdään ja miten me pengotaan niitä miljoonaa viestiä ja mitä kaikkea täällä onkaan. Ja se innostus on ihan sellainen mahtava palkinto myös sille tutkijalle itselleen. Ja yhteiskunnallisena pointtina myös se, että tästä on aika paljon keskusteltu siitä, että että juurikin tämä, että miten me saataisiin se tieto oikeasti kansalaisten käyttöön tai niiden päättäjien käyttöön, jotka oikeasti sillä tiedolla jotain tekisi. Vastaus maailman ongelmiin saattaa olla jossain niissä PDFissä, joita kukaan ei lue, mikä on tavallaan tutkijalla jotenkin tosi ikävää, että tästä työstää kuukausi ellei vuosi tolkulla sitä jotain paperia. Ja sitten loput saattaa käydä niin kuin Maailmanpankille, kun he tutki kohta 2 vuotta sitten heidän niin kuin omaa tällaista julkaisuarkistoaan, että itse asiassa kuinka paljon niitä käytetään, niitä matskuja, mitä siellä on. Ja ne tulokset oli aika pelottavat. Siellä oli 1/3 papereista, joita kukaan ei ole ikinä ladannut sieltä avoimesta arkistosta. Sitten siellä oli 40%, joita oli ehkä niin kuin alle 100 kertaa käynyt joku lukemassa. Ja sitten tämmöinen 13% huippujulkaisuja, joita oli ladattu enemmän kuin 250 kertaa. Eli aikamoinen tällainen voimalakijakauma näkyvissä siinä, miten näitä aineistoja käytetään. Ja tämä mun mielestä kertoo aika keskeisesti omaa kieltään siitä, että se avoimuus ei yksin riitä, vaan sen lisäksi tarvitaan sitä, että meillä on sitä viestintää ja että me myös kerrotaan ja rummutetaan niistä meidän omista tekemisistä myöskin matkan varrella. Ehkä tutkijakannustimena myös se, että kyllä se jakaminen myös kannattaa, ja sosiaalinen media näyttelee aika keskeistä roolia tässä. Melissa Terras-niminen tutkija halusi oikeastaan vain settiä sen, että no okei, että onko tästä nyt mitään hyötyä tästä viittaamisesta. Ja hän teki muutama vuosi sitten tällaisen testin, kokeili ihan niin kuin omista artikkeleistaan, jotka on ollut ladattavissa ja saatavissa tällaisessa avoimessa julkaisuarkistossa, että no, miten tämä viittaaminen niihin vaikuttaa. Ja aika samanlainen havainto siellä kuin näissä Maailmanpankin raporteissa, eli jos keskimäärin ladattiin kerran tai 2 yhtä julkaisua, niin kaikkia niitä papereita, joista hän viittasi, ladattiin keskimäärin 70 kertaa, mikä on aikamoinen ero ja aikamoinen kannustin koittaa sitä Twitteriä itsekin hyödyntää. Ehkä haasteita ja huomioitavaa voi olla, että näistä tulee keskustelussakin vielä esille. Ehkä yksi keskeinen just se, että se kirjoittaminen tietysti vie vähän aikaa. Että se on niinku edelleen reportti, mitä pitää tehdä, jos haluaa muotoilla sen niinku populaarin tai yleistajuisemman version siitä omasta tekemisestään. Mutta mä en ole siitä kauhean huolestunut, koska olen kyllä itse kokenut, että aika nopsaan siitä tulee sellainen rutiini, eikä siinä niinku sen kaiken muun tekemisen ohella ja siihen verrattuna niin kauhean kauaa mene, että sen yhden blogipostin kirjoittaa. Saati sen sitten 140 merkkiä Twitteriin. Tosi toinen, mistä kanssa Samulikin jo viittasi, että tämmöinen avoin kulttuuri ja erityisesti siitä prosessista ja niin kuin ideoista kertominen on tietysti vähän ristiriidassa tämän nykyisen tiedon julkaisemisen kulttuurin kanssa. Mutta siinä mun mielestä tutkijat ollaan ehkä niin kuin yleisössä tai niin kuin avainasemassa siinä, että saadaan myös muutettua sitä kulttuuria. Ja onneksi just näitä niin kuin lupaaviakin kehityksiä on, muun muassa tämmöinen Journal of Brief Ideas, aika tuore julkaisu, jossa voi oikeasti julkaista oman ideansa. Niillä on muistaakseni joku 500 sanaa maksimi artikkelin pituus, mitä sinne otetaan. Ja sitten tosiaan se, että tällä hetkellä näistä mediaosumista tai sosiaalisen median aktiivisuudesta ei oikein mitään pisteitä saa missään niin kuin julkaisukilpailuissa tai 1000 järjestelmissä tai muissa tietokannoissa. Mutta mä ehkä heittäisin ilman kysymyksen, että voiko tämä tilanne olla sama vielä 10 vuoden päästä. Mä luulen, että tässä kyllä kaikkien näiden avoimuuden ja yhteiskunnallisen vaikuttavuuden vaatimusten keskellä tämä tulee kyllä muuttumaan. Että sitä niin sanottua YVVtä tullaan tutkijoilta myös enemmän arvostamaan. Eli summaten, miksi kannattaa avata tutkimuksen tekemistä ja prosessia sen takia, että se on mun mielestä keskeinen keino, miten me saadaan kerrottua maailmalle siitä, mitä me tehdään, ja ylipäänsä parannettua ihmisten käsitystä tieteestä ja ihmisten luottamusta tieteeseen ja siihen tieteelliseen prosessiin. Eli uskalletaan olla keskeneräisiä. Mutta kiitos. Tosiaan tuloksia voi löytää Rajapinta-blogista. No niin, kiitoksia puheenvuorosta, ja täällä nyt alkaa heräilemään jo Facebookinkin puolella on tullut kiitoksia ylipäätänsä tilaisuuteen freeseistä puheiden pitäjistä, ja täällä on tämmöinen kysymys, missä mielestäsi menee raakadata ja tutkimusdatan ero? Kuinka paljon esiprosessoitte dataa ennen kuin annoitte sen eteenpäin? Tosi hyvä kysymys, itse asiassa tosi vaikea kysymys myös. Me ollaan tällä hetkellä ihan myös sen takia, että omat resurssit on toki rajatut, niin ei olla kauheasti sitä niin kuin esiprosessointia tehty. Et näistä esimerkkeistä nyt toki tämä niin kuin talousaiheisten twiittien rajaaminen vaatii aika paljon työtä, että siinä oli pyöritetty aiheiden mallinnusta sille aineistolle ja sen perusteella ylipäänsä tiivetty, että missä puhutaan taloudesta ja missä ei. Mutta niin periaatteessa tietysti meille helpointa jakaa se vain ihan niin kuin raakamuodossa, josta sitten kaikki saavat itse penkoa lisää. Mutta kyllä nämä kauhistuneet graduntekijätkin on siitä vaikuttaneet ylipäässeen, että ne saa sellaisen CSV-köntän ja sitten neuvotaan, että missä se teksti siellä oikeasti on. Kuinka paljon te pohditte tuossa tavallaan tiedottamisessa sitä, että se mitä te sanotte vaikuttaa siihen, miten nämä tutkimuskohteet käyttäytyy? Se on niin kuin luonnontieteissä tätä ongelmaa ei ole, mutta yhteiskuntatieteissä, avoimessa tieteissä tällainen tilanne on oikeastaan aina, tai melkein. Joo, täytyy sanoa, että kyllä tuossa oli vähän kieli keskellä suuta itse, että käyttääkö sitä hashtagia vaalit 2015 vaalien alla, että päätyy itse oman aineistonsa, mikä on tietysti ehkä hiukan kyseenalaista. Kyllä siellä ehkä nyt muutama oma twiitti saattaa ollakin, jossa niin kuin hankkeesta kerrottiin, mutta ehkä niin kuin no mä en olisi kauhean huolissani siitä, että me oltaisiin saatu niin paljon julkisuutta, että se olisi vaikuttanut poliitikkojen käytökseen esimerkiksi, että he tietää, että heitä seurataan ja tarkkaillaan. Mutta toki niin kuin se, että me mietittiin esimerkiksi silloin tuon Digivaalit-hankkeen aikana, että oltaisiin siinä maalis-huhtikuussa tehty joku tällainen interaktiivinen seuranta, josta olisi voinut katsoa suoraan käppyröitä, että ketkä on tällä hetkellä sosiaalisessa mediassa aktiivisena ja muuta. Mutta sitten todettiin, että okei, että se itse asiassa nimenomaan olisi ollut tämä ongelma, että me ei voida niin kuin itse tutkijoida sitä tehdä, että me kerrotaan niin kuin jotain tällaisia alustavia tavallaan tuloksia tai kuvailevia tietoja siitä aineistosta matkan varrella. Mutta toisaalta sitten tällaisia palveluitahan oli tosi monta vaalien aikaan, jotka seurasi jollakin kattauksella kansanedustajia ja kertoi, että minkälainen vaalipöhinä on tällä hetkellä meneillään. Että ei sitä varmaan sen pahemmin voi niin kuin sorkkia sitten itsekään. Koeta muistaa, ketkä on nostanut kättä pystyyn. Minut muistit. Hienoa. Siis kiitosta, oli tosi hyvä puheenvuoro. Mä tykkään erityisesti tästä, kun puhutaan tieteen popularisoinnista ja näistä edustuksista. Yllättävän usein avoimista puhutaan, niin puhutaan ehkä siitä tutkijan näkökulmasta ja mitä hyötyä siitä on, mutta tämä asia syystä tai toisesta jää ehkä vähän vähemmälle. Viime viikon konferenssissa siitä ei puhuttu paljon ollutkaan tuolla Hollannin päässä, vaikka muuten puhuttiin siitä, mitä se datalla kuratoidaan. Oikeastaan tarttuisin kahteen semmoiseen virkkeeseen, jotta mä todennäköisesti arvaan, että sen taustalla on ihan selvä vastaus, mutta ensimmäinen oli se, että sanotaan, että me ei ole vielä haettu tätä dataa ihan avoimesti, mutta että sitä on saanut, kun on kysynyt, että on saanut subsetteja, ja sitten toinen oli se, että laitetaan se jaettavaksi, jos sitä sitten joku ymmärtää. Niin näihin kysymyksiin, miksi ei ole jaettu, miksi ei saman tien tökkästy, että leikkikää nyt olla, ja miksi sellainen, jos sitä joku ymmärtää, että joku meidän on toiminut sitä sillä lailla, että kaikki ymmärtää, että me tiedetään, että avoimen datan keskeisin halu tutkijalla on se, että haluat dokumentoida sen datan niin hyvin, että kaikki ymmärtävät sitä tuosta noin vaan. Hieman retorisesti tämä kysymys. Joo, ehkä ensimmäisen tietysti ainakin se pointti, että kun käsitellään tällaisia verkkoaineistoja, niin on myös henkilödataa. Et siinä on meillä aika paljon just lakiteknisiäkin selvitettäviä asioita, että miten se voidaan julkaista. Et se ei vaan esimerkiksi Twitter-aineistojen kanssa tällä hetkellä ei vaan onnistu, että niitä voisi laittaa tuonne verkon reunalle jonnekin saataville. Tai muuten tulee sieltä seuraavaksi lakimieheltä kirjeen, että hetkinen, että mitäs tehdään. Tästä itse asiassa keskusteltiin yliopiston lakimiehen kanssa vielä jossain vaiheessa, kun oltaisiin haluttu julkaista. Meillä on siis 60 000 twiittiä tästä Juha Sipilän puheen ajalta kerättynä Twitteristä. Ja mä ajattelin, että tämä on ainakin sellainen, että tämä ei oikein niin kuin liity ihan aiheeseen ja me ei oikeasti ehitä näitä katsoa. Että haluttaisiin vaan antaa tämä jollekin. Jos jotain kiinnostaa, niin laittakaa viestiä. Mutta siihen me saatiin ensin lakimieheltä lupaa, että joo sinne vaan. Mutta sitten sieltä tulikin niinku muutama päivän perästä tarkistus, ei kun hetkinen, hänpäs luki nämä käyttösäännöt, et eipäs laitetakaan. Eli käytännössä todennäköisesti tullaan laittamaan se tuonne FinClarinin korppankkiin ja niin kuin rajatusti saataville jotenkin käsitellyssä muodossa niin, että just tutkijana pystyy hakakirjautumisen jälkeen lataamaan sen koko aineiston, jossa näkyy myös ne käyttäjänimet ja näin. Mutta sitten sieltä olisi vaan ehkä se viestien tekstisisältö saatavissa siinä niin kuin avoimen haun kautta. Eli siinä joutuu vähän tällaisia prosessointeja tekemään. Mutta tässä sitten, mikä tässä tosiaan kanssa kestää, niin sitten pitää vaan mennä FinClarinin kanssa sinne jonoon viemään, että saadaan tämä konvertoitua siihen muotoon, että se menee korppiin myös. Miten sitten se, että jos joku ymmärtää pointtia? Niin, no sinänsä sanotaan nyt, että mä en olisi huolissani siitä, etteikö tuolta löytyisi ihmisiä, jotka nyt saa tällaisesta JSON-datastakin jotakin irti, että kyllähän niitä on aika paljon. Et ehkä niin kun, mutta sanoisin, että harmillisesti aika monet yhteiskuntatieteilijät niin ei pysty tämän muotoista dataa käsittelemään. Ja on tässä niin itsellekin ollut aika monen oppimisprosessi viimeisen vuoden puolentoista aikana, kun tehnyt tätä monitieteistä yhteistyötä, että nykyään niistä saa itsekin jotain irti. Mutta kyllä aika moni niin kun valtiotieteilijä tai yhteiskuntatieteilijä tai humanisti tarvitsisi siihen vähän siistimmän version vielä. Yksi mikä on tämmöinen pragmaattinen kriteeri, minkä joku sanoi tähän datan dokumentointiin, että dokumentoi sillä tavalla, että itse edes ymmärtää siitä vaikka parin vuoden päästä silloin, kun ei ole enää tässä ihan kädet salassa tekemisestä. Kyllä. Pätee myös kaikkiin tutkimusskripteihin, mitä kirjoittelee. Eli tämä Sari Räsänen ATT-hankkeesta olisin just kysynyt tuosta menetelmällisestä puolesta, että te olette varmaan kehittäneet sellaisia uusia monitieteellistä yhteistyönä sellaisia uusia tutkimusmenetelmiä, miten te käsittelette, niin onko tästä tulossa jotain julkaisuja, että tavallaan voitaisiin kehittää tämmöistä niin tutkimusmenetelmiä, tämmöistä monimuotoisuutta ja pätevyyttä ja tämän tyyppistä, että näistä olisi kiinnostavaa lukea. Joo, meillä on itse asiassa juurikin huomenna deadline, että poistun tästä kohta kirjoittamaan sellaiselle paperille, jossa puhutaan siitä, miten yhdistetään etnografiaa ja big data-tutkimusta. Ja nimenomaan sitä, että miten tällainen hyvin vahvasti laadullinen menetelmä ja sitten tämmöinen datatiede tukee toisiaan. Et näin, ja sitten kaikki myös julkaisut, tai siis julkaistaan kaikki skriptit ja analyysikirjastot, mitä meillä on olemassa, niin GitHubissa. Et meillä on myös siellä olemassa repositio, josta niitä voi sitten nyt jo käydä ihmettelemässä. Paljon sulla THL:ltä tervetuloa, kommentti ja sitten yksi kysymys. Mä kommentoin siihen kaksi tätä PDF-asiaa, että tämähän on ollut niinku ihan oikeasti pitkään tiedossa. Siis mä oon itse sellaisessa kansallisen ohjelman pyörittämisessä mukana, missä mä oon sitten tämmöisen niinku ison verkkosivuston niinku aihevastaavana. Sanotaan näin, että me on niinku viimeisen 10 vuotta pyöritetty jo sitten verkkosivuilla tavallaan tietynlaista infoa, mitä sitten kenttä käyttää. Ja sitten siinä on tapahtunut semmoinen selkeä murros, koska aluksi, ja meillä on siis niin sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaiset, meidän pääkäyttäjäryhmä ja sitten opiskelijat ja opettajat ja näin poispäin. Mutta tapahtunut semmoinen iso murros niin tavallaan tässä PDF:n avaamisessa yksinkertaisesti. Et siis viimeinen 7 vuotta voidaan sanoa vasta, että on menty siihen, että ihmisillä on semmoiset värkit siellä työhuoneessa, että ne voi avata sen PDF:n, että ei niitä, sit on niinku aivan turha, me tiedettiin 5 vuotta vielä sitten, niin oli aika turha laittaa mitään, mikä on PDF, koska kaikki pitää panna verkkomuotoon ja verkkosivuille ja muulla tavalla avautuvaksi. Se oli ihan semmoinen, nykyään on vähän parempi, että nykyään sitten alkaa olla näitä PDF:n avaajia vähän joka lahkassa. Okei, se oli ihan semmoinen ensimmäinen, ja tietysti sitten ihan ensimmäinen on se, että onko siellä se tietokone siellä, mitä niinku käytetään. No niin, no joka tapauksessa sitten toinen oli varsinainen kysymys tähän Suomi 24 dataan niin sanotusti, niin sä puhuit, että teillä on tämmöisiä, että hakusanoilla voi etsiä jotakin, nyt mä jäin itse vaan miettimään, että siellä on tietysti semmoinen, että aina kommenteissa on otsikokenttä ja sitten on vapaa tekstikenttä, niin ootteko te niinku hanskanut tämän niin, että se poimii myös sieltä vapaasta tekstikentästä, koska muutenhan sieltä ei saa poimittua kaikenlaista esille, mitä jos yhdellä tai parilla hakusanalla hakee, ja varmaan on niin, että monellakin voi hakea yhtä aikaa, eikö niin? Joo, voi. Et toki tuo Korppi on ensinnäkin siis palveluna kehitetty ennen kaikkea kielitieteilijöiden tarpeeseen. Et sanotaan, että välillä huomaa yhteiskuntatieteilijänäkin, että siinä tulee aika nopeasti seinät vastaan. Et esimerkiksi se, että mä en pysty oikeasti hakemaan sieltä viestejä, jossa olisi mainittu vaikka niin kuin Nokia ja Kumisaavas, mikä on hämmentävää, mutta sieltä voi kuitenkin hakea siis kaikki viestit, joissa on mainittu Nokia ja joiden aihealue on vaikka ollut työelämä tai paikkakunnat, jolloin pystyy vähän erottamaan, että mistä Nokiasta on kysymys. Esimerkki elävästä elämästä, mutta kaikista kentistä voi tosiaan hakea. Ja kannattaa käydä siellä Korpissa vähän leikkimässä ja kokeilemassa, se on aika hauska työkalu ihmetellä, että missä vaiheessa täällä ilmestyy vaikka sika-influenssa suomen kielen sanastoon Suomi 24.